Kelalta ja se tietysti mennään videolta katsomaan. Ensireaktio oli, että melko selkeäkin korkea maila, mutta katsotaan nyt vielä. Tarkastetaan mahdollista maalia videolta erotuomareiden aloitteesta. Siinä. Torisevan nollan kannalta, niin hänelle varmasti tärkeä videotarkistus. Torisevakin kaikenlaisissa voittanut, niin mitä ainakin Suomessa ja maajoukkueessa, mutta en tiedä onko hän pudotuspeliä nollapeliä. Voi olla, että ei löydy. Tai sitten löytyy.